Hyvät ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, taas tuo aurinko nyt paistaa hassusta suunnasta suoraan päin naamaa, mutta siihen liittyy vitsi, kuinka paljon on kotkan kärkiväliä silloin, kun se lentää vasta aurinkoon. Kun lentää normaalisti näin, niin sitten se on 1,5 metriä, joo. Jos on 3 metriä siipien pituus, niin 1,5 vähemmän, koska pitää silmät peittää. No, mitäs tästä silmistä nytten sen verran, että lintujen silmät ovat siitä erikoiset, että siellä silmän jossain välissä on sellainen nestekerros, joka poistaa tämän häikäisyn. Ja tämä on aika tärkeä muun muassa niille, jotka kalastavat mereltä, ettei se merenpinta heijasta tai anna vääriä signaaleita silmään. Ja kun se on poistettu, se heijastus tällaisella luonnon omalla konstilla, niin ihmettelen, miksei ihmisten silmälaseja tehdä sellaiseksi, että siellä on joku nestekerros siellä lasin sisällä, jolloin tämä voisi korjaantua. En tiedä korjaantuisiko, mutta ei ole koskaan missään näkynyt sellaista juttua. Enkä tiedä, onko piilolinseissäkään sellaista mahdollisuutta. Tämä häikäisyn estäminen. Se olisi aika mukava, ettei aurinko häikäisi. Eipä muuta.